Terve! Moro! Kerkesit? Kerkesi. Noniin. Mitä tänään mielessä? Kuva? Kovasti. Joo, pikkasen täytyy. Kuva-osasto ilman muuta. Sometusta vähän. Joo, täytyy vähän tuonne YouTubeen koittaa videoa tehdä. No niin, mä oon huomannut, mitä Fasessakin sun juttuja katsonut. Sinnehän paljon teet kaikenlaista juttua. Saaks teiltä jäsenyyden tässä? Mä voisin oikeastaan sen jäsenyyden viimeinkin oikein maksaa. Se on niin. Sehän järjestyy kuule heti saman tien kirjoitetaan ylös, missä se Kuplan kirjanpidot on. Tämä on ollut vähän iltapäivänä, kun villimpääkin tullut. Kaveri otti Tuula! pohjakarttaa näin. Tuossa on se junnu. Haluaisitko sä niitä jäsennyysjuttuja, Toni liittyy jäseneksi, niin tähän laitetaanko ne tähän vai onko sulla siitä? Mulla on tästä No tämmönen niin, ihan siihen. oma. Kirjoitetaan siihen. Mä oon siellä mukana pyörinyt kyllä. Sä oot pyörinyt pitkään, joo. Mä luulinkin, että sä oot jäsen. Kato, En itse mä. tunnustit, että et ollut. Nyt tunnustan. Joo. No niin. Toni Kaska. Above it. Don't let it hold you back or take you off your track. You gotta face a fact and rise above it. Oh yeah. Just let it go when you feel alright. Just let it go when you feel alright. Summertime. Löysihän mä teidänkin osa. Mitä tästä voi voittaa? Onko jotain kysyttävää? Kuule paljon. Paljon teillä oli muuten tuon jäseniä? Jäseniä? Jäsenyyshinta. Mitä jäsenyys maksaa? 50 on se vuosihinta ja 30 on niinku liittymä. Joku viime kesänä tuli jo noita ratapäiviä käytyy niin paljon, että siinä on säästänyt äkkiä sen jäsenmaksuhinnan. Joo, periaatteessa se on jäsenille on noista koko päivistä on parikymppiä alennus. Joo, niin mä oon katsellut, että ne on. Tässä on helppo, on noin ohjeet, niin nettisivujen kautta liittyy jäseneksi. Niin siellä on info sitten noista kesän kisoista. En oo vielä. Kyllä kannattaa. No kyllä mä laskeskelin kanssa, että vaikka mä lippuvuoroikin teen paljon, niin Niin. Terve! Kato, kun aikaa huomaa. En mä huomannut yhtään. Missä Mika on Se jättänyt? jäi kotiin. Sitä ei nyt jaksanut kiinnostaa. No mikäs sillä nyt? Sitten on tullut tylsä. Joku on pyörä kasassa. Kun en oo vielä saanut ihan tarpeeksi purettuakaan. Joo, ei siinä mitään. Tää on nyt ensimmäinen kerta kerhoille messuilla, niin on pitänyt monta asiaa miettiä ihan alusta ja tälleen. Ei siinä mitään. Kuitenkin toiminta jatkuu muuten ihan entisenlaisena.
Ja nythän se on mun videon vuorossa. Se on tähän mennessä oma paras kymiringillä. Mitä? Oma paras tähän mennessä kymiringillä. Okei. Paljon sulla on? 225. Okei. Ensi kesänä sitten koitetaan päästä alle sen 220. Joo, se on ne ajolinjat on kaikista. Ajolinjat joo, ja sit mulla on jarruttu vielä, mä jarrutan ihan liian aikaisin vielä. Joo. Että mistä kohtaa lähtee taittaa. Mihin kohtaa osuu, että käyttää sitä rataa niin tarpeeksi leveästi. Olen käynyt pari kertaa Roope Kylmäkosken koulutuksessa. Se on niinku kattonut videoita, että miten takakamera laitetaan, että mitä tekee missäkin vaiheessa. Teillä ei tänä vuonna ole mitään spessuja mukana. No tossa noin on oluella maustettu löytyy. Ja tässä otatko ihan perus garlikin siihen kärkeen. Saat maistaa? Joo, minä tarviin jo. Kaikista tosiaan löytyy maistia. Miten se skorpioni tässä? Kato! Tämmönenkin löytyy. Päiväätä. Päivää. Hei! Mitä maksaa kaikkia yksi? Tällainen koko rivi, se on 22 €. No, sellainen sitten. Joo. Get it off your chest and lay your fears to rest and rise above